Moi, äves Jemina täällä Minecraftin parissa ja me pelataan sit Minecraftia ja tää on tämmönen kiva peli. No elä. Miksi mä sanoin tän? No, kattokaa. Tuolla on blokkeja maassa. Kato, tää on semmonen jekku LPS Jennalle, kunhan se ei vaan kato. Hui! Geronimo! Kasapantaa. Toi kyllä ei ollut yhtään naurettava. Kato, tää tappaa mut tälleen. No siis, näitte kai sen LPS Jeminan apua videon. Jos katsoitte se, niin tykätkää siitä todella paljon, koska se on naurettava. Siis tuossa oli, kun LPS Jemina kävi meillä, niin semmonen meidän video lähti päälle vahingossa. Sori. Kattokaa, näistä tehdään tämmöisiä juttuja. Ja minä olen Anton. No en. Just. I'm a lonely broken angel. I'm a lonely. Siis se alkaa tää esterata vielä vaikeammin. Kattokaa. Ah! No! Sorry. Mä oon ärsyttävän kuulonen. Ja kuulitte tämän mun nauru. Sorry, mä piarasin. Se kuuluu nyt täällä. Ai, no ihan sama. No niin, nyt sille LPS Jemilalle se jutska. Hui! Oh, ei. No. Ai vitsi. No, rakennan sen seuraavassa jaksossa. Tai siis en. Mä soitan LPS Jeminalle, että tuu tänne heti. Koska mä teen sulle esteradan. Mä kirjoitan sille niin sinne. Mä soitan. Ihan kohta kun tää. Kohta mä menen soittaa. Hei, moi LPS Jemina. Mä puhun tälleen, koska mä oon puhelimessa semmonen. Sun puhelimessa on semmonen. Mikä sulle tapahtui? Mä tipuin, koska mä tein täällä videota. Jaha. Tiedätkö ne kato ne meidän. Outoa. Etkö muista? En muista. Ai niitä mun videoita. Mä en. Kato, mä tein sulle. Älkää kerrotko sille. Tai siis, en mitään. Voisit sä tulla tänne, koska mulla on sulle juttu. Ai voin. Voit sä videoissaan? Milloin? Kohta. Ai joo. Pitääkö mun tulla omaan maahan? Eikö siis sun omalla maalla se tähän maahan? Joo. Omalla tyypillä siis. Apua. Sorry. No. Ei sitten. Ai vitsi. Älkää kertoko tätä sille. Heippa, tuu sit. Bye. Hei, lähit sä autoon? Näköjään puhelin katkaistiin. Elikkäs emme voi jatkaa. Niin moi moi. Nähdään seuraavassa jaksossa. Moi moi.